oman kautta, että tänään väsyttää. Mut mä olen hereillä. Astuhan hissi. Hei! Ei! Mihin mennään tänään? St. John ja Rosie soi tässä parasta aikaa loopilla. Hyvää huomenta, Karoliina Tuominen. Hyvää huomenta, Jussi Ridanpää. Kyllähän meistä sanoi, että kyllä tällä hauiksella, niin kyllä Tyrannosaurus Rex jäisi aivan kakkoseksi. Carolinan habanero. Mulla oli tarkoitus mennä ystäväni kanssa kahville suoraan tuosta aamulähetyksen jälkeen, mutta nyt vaan niin kuin väsymys voittaa. Mä oon nukkunut nyt koko viikon jotenkin niin kuin tosi huonosti ja viikonloppunakin niin kuin tosi vähän syystä jos toisesta. Niin nyt niin kuin ei vaan, teettekö, niin kuin pää ei vaan toimi ja on vaan niin kuin jotenkin semmonen ihan vetämätön olo. Mulla on tässä nyt tunti 20 minuuttia aikaa ennen kuin mulla alkaa videopalsu. Niin mä nyt ajattelin, että yritän ainakin nukkua tai ainakin makailen tossa jonkun tunteroisen. Ja sitten aloitan päivä uudelleen. Ehkä, en tiedä voinko me aloittaa sitä. Aloitan kuitenkin. Torkarin, okei. Okay. Tää on tää ongelma, että sit jos sattuu saamaan unta päikkäreillä, niin sit haluis vaan nukkua. Ja nukkua. Lisää. Ja sit nukkua. Vois vaan niinku jatkaa. Mut ei. Nyt onneksi on toisaalta toi palaveri, niin ei voi jäädä. Hello. Mihin asti? Se siitä sitten. Jestästä tuolla oli kuumassa melkeästi vaan puolisen tuntia. Toi shetti ja hikoilin. Juo luoja, että hikoilin. Hikoilin kuin huora kirkossa. Nyt tekee mieli jotain. Mitähän tekis mieli? Olisiko se vesimelon? Tekee mieli vesimelonia, eli parempi ottaa sitä. Okei, siis mun mielestä paras kombo ikinä on vesimeloni, feta, limemehu ja basilika. Mut nyt ei saa tulla olemaan fetaa jääkaapissa, niin laitan mozzarella tähän. Mut toimii varmasti erittäin jeppis. Tää on, niin kun, tää on ihanaa, koska kun on näin lämmin, niin ei ainakaan itse tee mieli syödä mitään lämmintä. Jestas, miten hyvä. Jestas. Tietystikään jäätelö unohtamatta. Ice cream a day keeps the doctor away. Tämä on muuten erittäin vahva suositus. Kolmen kaverin suklaa ja pähkinäkinoski. Vegaaninen ja erittäin herkullinen. Muutama hassu tullut syötyä näitä. Mä oon kohta lähdössä treenaamaan, mutta mä nyt tässä vähän valmistelen, koska mun pitäisi pakata sit, kun mä tuun takas. Ja siis mä ensin ruveta kastelemaan näitä kasveja ja unohdin, että tää on siis tää, mikä on niinku tässä oikeesti kasvanut. Tässä oli myös toinen, mutta se kuoli jo pois ja ei tääkään nyt näytä hirveän vahvalta. Ja sitten tänne on kasvanut joku tämmönen. Niinku en todellakaan tiedä, että mikä tää on ja mistä tää on tulossa, mutta tää näyttää paljon elinvoimaisemmalta kuin tämä. Niin mä vähän ajattelin, että olisiko tän aika nyt niinku tullut. Että jos tää vaan poistuu täältä. Tämmönen luonnollinen. Oho, no nyt täällä varmaan multaa kaikkea. Oho, tää on niin. Herre jästäs, no onhan täällä kuitenkin juuri. On tää joskus voinut ihan hyvin. Tää tulee olemaan niin multaa, niin täällä ottaa tämän jälkeen. Täällä on jotain tämmösiä niin valkoisia asioita, niin se näyttää jotenkin siltä, että täällä olisi jotain paskaa.
Pitäisikö tää nyt... Ei, älä nyt kaadu. Voisikohan ton vaan niinku antaa... Niinku olla tossa. Vähän vettä päälle. Katsotaan mitä sille käy ja mikä siitä tulee. Mikä olet, hei vaan. Katsokaa nyt näitä. Tyttö ja poika vauva. Kyllä. Osöpöt. Pyydetään aika paljon, että me kuvaisin noita treenejä, mutta mulla on vähän sellainen, että mä haluaisin keskittyä siihen niitä treenaamiseen silloin, kun treenaa. Mutta katsotaan jos jossain vaiheessa. Nyt me teen tossa vähän munakasta ja sit sovittiin vielä extempore, että mennään semmoiselle löyhäilykävelylle. Me tiedän, että kello on aivan liikaa, kello on 10:08, mutta minä olen nyt hirveästi kiinnosta. Mä oon nukkunut niin päin persettä viime yöt, että jotenkin mulla ei hirveän kovaa luottaa tähän yöhön. Niin nyt menen sitä ajattelin, että okei, että menen puuhastelen siihen johonkin 10-11 asti ja sit koitan käydä nukkumaan. Plus, että mulla on peitto pakastimessa, niin en tiedä auttaako se yhtään, mutta katsotaan. Mun nyt menen syöjä sitten vielä pikkukävelylle. Voiko ne edes olla noin pieniä? Raukat. Kattokaa mitä sinttejä. Voiko olla noin pientä? Kato nyt. Tuo on ihan... Eikö tuokin on pieni? Missä se jättiläinen on? Eli niitten mutsi. Hei, mihin te ootte teidän mutsi? Hei! Hei, teille on vielä ikää mennä yksinään siellä. Haloo? Mutsi on tuolla. Siellä. Jättiläinen. Jos vertaa tuohon. Noin pieni. Noin iso. Sitten vielä vähän rasvaa naamaa. Hei, mun täytyy vinkata. Mulla on tässä talvella tosi huonossa kunnossa iho. Ja kyllä siitä on jäänyt vieläkin niin tänne jälkeä, mutta on se nyt selkeästi on se nyt, niin tosi paljon parempi. Ja mulla lähetettiin siis Marsanalta tällaisia Origins-merkin. Tällainen rasva ja sitten tämmöinen kasvovesi. Nämä on niinku siis nimenomaan tällaisia niinku punaisuutta poistavia ja sitten tällaisia niinku ihovirheitä tasoittavia. Ja en voi kuin lämpimästi suositella, koska itselleni ainakin niin naama punottaa tosi paljon. Ja sitten tulee just tällaisia niinku kaiken maailman... Katon tosta. Me vihaan itse aina, jos joku kattoo tuohon niinku kameran näyttöön, eikä kameran linssiin. Mutta mä oon muuten sokea, en mä näe muuten. Mistä me ei tiedä, että me ei levitä rasvaa nenää, jos me en katso sitä tuolta. Sitten vielä tätä Arctic Sun Repair Balm. Tästä tuli nyt yhtäkkiä tämmönen ihme suosittelukorneri. Mutta tää on ihana. Tallit. Koska mulla ainakin palaa huulet tosi helposti. Vaikka me koitan laittaa aurinkorasvaa silleen, kun mulla ei oo sellaista niinku huulirasvaa, jossa olisi aurinkosuojaa. Niin sit me laitin niinku aurinkorasvaa silleen niin kuin myös tähän. Mut silti huulet palaa ihan sika helposti. Niin tää on ihanan kosteuttava. Tekee höbön ja sit voi myös tehdä näin. Laittaa vähän enempää. Tää on nyt niinku maailman suuri vitsi. Me pakkaan. Kello on 10:12. Tässä on tämmönen 4,5 tuntia, niin herätyskello soi. Mut sen siitä saa, kun ei pysty mitään tekemään ajoissa. Mutta en ole siis ollut tammi-helmikuun jälkeen ollenkaan Savonlinnassa. Enkä mä ole nähnyt mun vanhempia, enkä mun perhettä, enkä mun sukulaisia. Ja ikävä on aika kova. Niin nyt on niin kun, aika on enemmän kuin täällä. Niin mä tosi innoissani siitä, että pääsin vihdoinkin Savonlinnaan. Nyt se päätti, että hän ei tarkenna, mutta ihan sama, tiedättekö? Minä pääsen Savonlinnaan. Kamera ei tarkenna, mutta minä pääsen Savonlinnaan. Me en vaan oikein tiedä, mitä me otan sinne mukaan. Toisaalta me mennään viettämään juhannusta. Me en oikein tiedä, että voiko sanoa, että isovanhempien luokse. Kun toista isovanhempaa ei enää ole. Pitääkö sitten vaan sanoa, että isovanhemmaan? En mä tiedä.
Mut kuitenkin. Mulla ei jotenkin nyt mitään motivaatiota tähän pakkaamiseen. Loppujen lopuksi ihan sama. Kohan pääsee perille.